No niin, morjesta vaan jälleen kerran, Nopahi täällä ja nyt voitais taas jatkaa seikkailuja Keskimaassa tai Mordorissa ja lähinnä. Ja mä en nyt kyllä niinku suoraan sanottuna muista enää mitä me oltiin viimeksi tekemässä. Mutta en mä tiedä, sillä niin väliä, ehkä se selviää tässä kun lähdetään vaan ihmettelemään. Tuolla olisi sopivasti vihreä örkkikin ja vihaisia karakoreja. Mikä niistä oli se? Otetaan tuo pois pelistä. Aha. Cadetin kyllä tuli niinku heti alkuun. Mulla muistaakseni ei ollut, joo, näin mä vähän muistin, että täältä puuttuu aika paljon inteliä näistä. Sieltä viimeinen War Chiefi. Pitäisikö sitä vaan niinku suosiolla lähteä? Missä mä nyt oon? Missä ihmeessä mä oikein oon? Tuolla. Tässä olisi nyt joku juonitehtävä, tuolla olisi metsästystehtävä. Onkohan tämä nyt taas semmonen... Tässä varmaan joutuu sen Graukin kimppuun niinku samaan tien. Pitäisikö sitä tehdä jotakin sivujuttuja ensi alkuun? Otetaanpa tuossa tommonen sivutehtävä on. Ei ihan heti huvita lähteä taas niinku noitten kaikista suurimpien tehtävien perään. Mutta pikkusen taistelutreeniä tähän alkuun. Koska saattavat taas näppäimet pikkusen hukassa. Niin kuin unohin tuon shift-jutun tuosta maahantaposta saman tien. Siitä semmonen. Jaha, ability pointtikin tipahti sitten. Onkohan noissa mä voin lähettää ton Death Threatin tämän kautta. Niin onkohan siinä joku aika, jonka sisällä mun pitää tehdä se vai... Onko se niinku... Että mä voin tehdä se milloin vaan? Tai niinku... Vaikka siis... Käydä eri alueilla ja kaikkea semmoista. Pysyykö se niinku ikuisesti siellä? Ei mitään tietoa. Ehkä joku osaa kommentteihin vastata, mutta tuo jos näyttäisi olevan siinä tehtävässä, mitä mä ajattelin tehdä, joten pannaan tuolle. Tuo on tosiaan kätevä, noita pojoja saa näköjään lisää aika mukavasti sitten. Aina siitä bossista. Mutta käymme ability pointit käyttämässä tähän väliin. Mitäs meillä on? Tuossa tappava versio. Daggereita voisi heittää nopeammin. Ja Fire Arrow. Mitähän täällä seuraavassa? Me saadaan nyt kun se tehtaan tähän, niin tämä auki, niin... Okei, jotain bonuksia kun naputtelee oikea-aikaisesti. Tupladamage kun hakkaa tuolla hohtavalla miekalla. Voi tehdä niinku 2 executionia tai tämmöstä erikoishyökkäystä ilmeisesti. Joo, tai muita, no ylipäänsä erikoishyökkäyksiä, joo. Voi ketjuttaa noita Shadow Strikeja. Tämä on vähän samanlainen kuin Far Cry 3 oli se, että jos ei vihollista oli sopivan lähekkään, pääsit niinku sulla oli se tietty skilli, että pystyt jatkamaan justiin sitä semmoista stealth-tappoa, niin puukotit yhtä selkään, ja sitten jos se seuraava oli riittävän lähellä ja se ei nähnyt sua, niin painoit sen suuntaan, niin se hyökkäsi niinku liippasi siihen, tai hyppäsi sen päälle ja löi sitä puukolla saman tien. Sitä pystyi ketjuttamaan jonkun matkaa. Ja sitten siihen pystyi lisäämään kaikkea, että heitti puukon tai otti sen aseen, tapetun vihollisen aseen ja ampui sillä toisen vihollisen, tai olikohan jopa, että nappasi granaatista niinku jos se äijän granaatista sokan ja potkas sen toisen vihollisen viereen tai jotakin tämmösiä. Niin tämä näyttää tämän Shadow Strike Chainin vähän samanlaiselta. Mutta joo.
Tämä kuulostaa kovalta. Mites tämä? Tämä tosiaan jousi latautuu nopeammin. Tuo kyllä kuulostaa aika voittajavalinnalta. Tappaa kaikki maassa niin tainnutettuna olevat viholliset. Okei. Mulla ei vieläkään tulla brändiä, niin mä en tällä teesin mitään. Mutta mä kyllä tuon jousen latauksen haluan. Se kuulostaa sen verran kovalta. Joten säästänäpä tätä pojoa nyt. Onko tässä oikeasti niinku Graugi? Tullut tämmönen valtava merkki. Täällä menee kesti just yksi Karagori. En jaksa sekaantua tuohon. Eläpä nyt sinne kiipeile. Kuoliko ne kaikki? Kuoli, hyvä. Time to take a rare break from killing. Eiköhän vaan... Katsotaan vain se mitä tuossa sanotaan. Ranged attackit. Kokeillaan panna siihen suoraan päähän yksi. No, pannaan tulta sekaan. Nyt tuo kaatu siihen eteen sitten. No. Se ei kuollut ekaasta, mutta... Eipä tämä nyt kyllä kovin haastava ollut. Eivät ole kyllä mahtanut itse asiassa olla edes millä mä laitoin sen tappouhkauksen. Eli. Mulla on tästä parempi versio. Mutta niin joku sanoi tosiaan, kommentoi Tuubin kommenteissa, että jos laittaa 2 samaa, niin se nousee 100% se. Tai oletettavasti ainakin varmaan tarkoittaa, että silloin jos ne yhteensä on vähintään 100% se niiden todennäköisyys. Niin. En mä ehkä silti. Tuo ei ole niin mahtava ominaisuus, että mä sitä tarvitsin, mutta... Ai niin, aukisiko se? Nyt se pitäisi olla tämän auki täällä. Siis. Tuo. Quick draw kyllä. Mä itse asiassa tuolla on Karagoreen, mä piti mennä tuonne kun mulla ei nuolia. Täältähän niitä saa lisää. Millä se tuolla houkutteli? Aha, se Karagori tulee tänne. Tuo on joku mega Karagori, kun sillä on tuommoinen... Niinku oma erillinen isompi nimikylttinsä, tai siis healtti-baari juttu ja niin edespäin. Siikös mun näitä vihreitä sieniä kerätä? Piti näköjään. Katsotaan sitten joku seuraava tehtävä. Täällä olisi ihan niinku tommonen megabossitehtävä. Tuolla olisi tommonen normi. Mikä on tekemässä tuo, kun mä menossa sinne suuntaan näkään muutenkin. Täällä on Intel, eiku. Ai siltä sai Inteli, noniin.
Sitten. Real successful hunt. Got my eye on my prize. Try to be more impressive than the last one if you want that barrel of grog. Forget about getting a reward. I'm stronger than the both of you maggots. What maggots? Captain says we only get grog if we kill the enemy. After so many years, I got one dark lord is saved up in his heart. Get in line. I won't ask twice. I'm my own Uruk. Goloth. Tuo ei ole ehkä hyvä ratkaisu. You can't hurt me. You maggot. This maggot's here to make me beg for mercy, lads. Let's give him a real Uruk welcome. Olisikohan se, jos olisin Oho. Jos olisin tehnyt sen... Oho, kylläpä se veti paljon healthialta pois. Nyt pitää ehkä vähän miettiä tätä strategiaa uusiksi. Kasvi jostakin. Jaha, ja hommasin lisää apureita sille täältä. Missähän se tyyppi nyt on? Hold on. Ai niin, se ei tosiaan... Hetkinen, mitenkäs mä teen tuohon lämään, jos ei se kerran niinku... Tosiaan tuokan, ne on taas ihan hukassa näitten kanssa. Ehkä mun kannattaa... Mennä vähän kauemmaksi tosta, ettei se... Ammu mua heti. Pistää näitä vähän pois tästä välistä. Tää on nyt kyllä aika tosissaan ylivoimainen tämä jousi. Siitä taas yksi pois. Oho. Teinkö mä niinku ollenkaan lämää siihen? En. Oho, hetkinen. Miksi mä saan sitä... Mä en saanut jostain syystä sitä Batman-modea nyt päälle. Mä yritin kahtoa mitä sen ominaisuudet nyt oli, mutta ei suostunut laittamaan sitä. Miten painanko mä väärän nappia sitä? Ja mikä se niinku... Karagorit. Eli... Hetkinen. Se ei niinku ota periaatteessa mistään vahinkoa. Paitsi Karagoreista. Onpa aika erikoinen. Erikoinen jätkä. No, mistähän mä nyt saan... Nyt sitten niitä Karagoreja tietenkään missään. Tuota. Tähän mä niinku voin tehdä sille. Stealth ei toimi. Lyönnit ja finisherit ei toimi.
Tuo tuntuu kyllä aika järjettömältä, että siihen ei tepsi niinku periaatteessa mikään. Onko niitä nuolia nyt jossakin täällä? Tuolla jossakin. Aha. Ja mä nyt ymmärrän, että miten se nyt oli suksessa, jos mä nyt kuitenkin tapoin ne kaikki, mutta... No, olkoon nyt sitten. Pitää tulla Karakorin kanssa uusiksi tänne. Oli kyllä vähän erikoinen. Nyt se hävisi vielä sitten jonnekin. Eiku, mistä mä käyn? Taas ihan hukassa näiden menujen kanssa. Niin tämäkö se nyt oli se tyyppi? Joo. Pannaan mark target. Olipa kyllä erikoinen. Nyt pitäisi tehtiä tosiaan Karakoreja. Tuossahan niitä nyt sitten on. Nyt kun se tulisi vielä tänne asti näin, niin voisi hypätä sen niskaan. Se kyllä se niin suoraan sanottuna se hyppysysteemi, niin se ei tuntunut toimimaan kyllä niinku millään tasolla. Hyppääpä nyt. Ei. En mä niinku käsitä, kun ei tähän tuu sitä promptia, että... Niinku nytkin se tekee vaan tuon hyökkäyksen, eikä sitä vaan niinku voi silleen voi tehdä yhtään mitään. Ei tässä on niinku hirveästi järkeä tässä. Ja no nyt se on sitten tullut justiin näin. Ei näköjään kelevannut sitten. Vaikka painoi kyllä niinku sitä nappia, mutta... Jaa, se voi noinkin tosiaan. Voi niinku vaan ottaa turpaan siltä ja... Sitten ottaa se haltuun. No joo, tietysti. Mikä jottei. Nyt vielä kun tiedäis missä se on se tyyppi. Oliko se nyt sitten tuo Gurate Reckless, jota mä hain? Ei, kun se on Graukcatcher joku semmonen. Eikö se pitäis näkyä täällä? On taas ihan niinku hukas. Onpa kätevä. Ei niinku mitään käsitystä missä se tyyppi nyt sitten on. Eikä nyt se näkyy tuolla kartalla. Ei se kyllä äsken näkynyt. Eikä se näy kyllä täällä vieläkään. Siinä on semmonen pääkallon kuva siinä minimapissa ja siinä on semmonen ruksi siinä pääkallon keskellä. Miksi se voi näkyä täällä? No. Tuolla se nyt on suoraan eessä päin kuitenkin. Kuinkahan kaukana se nyt sitten on? Tietysti niinku voi jossain vaikeammassa mahdollisessa paikassa. Keskellä linnoitusta, missäpä muuallakaan. Jonne, jos se jäähän jumiin, voi elämää. Ja se katos. Ja niin se tarkoittaa, että se on tällä alueella jossakin, mikä on tässä vihreä. Eli pitääkö mun ottaa, eikö se oli edelleen eri tyyppi tuo? Kylläpä on nyt pitänyt tähän raivostuttavaksi sen ehtiminen.
Miksi se voi vaan niinku näkyä tuossa kartalla? Tai miksi se ylipäänsä piti lähteä karkuun ja kadota? Tosi ärsyttävää. Kun ei tuon Batman näön kanssa oikein näe tuota liikkua järkevästi. Taas ei mitään käsitystä minne mä oikein hyppeleihin. Tämä on nyt typerää, kun tähän menee vaan niinku aikaa ihan mahdottomasti, kun mä yritän löytää se. Tuolla. Otetaan tämä nyt pois ja tuo pois. Don't stop fighting, Ranger. Did you hear that? Älä nyt vaan sinä ota sitä lämää. Koitetaan nyt tappaa se tälle, jos sitä saisi sen paremman runeen, niin vaikka mä voisin kyllä nyt vaan niinku ottaa sen kiinni ja puukottaakin, mutta... Joo, ei se kyllä hirveän vaikea ollut sitä enää, kun niin löysi sen oikean tavan. Oho, tuo on aika kova. Mihin aseeseen tuo oli? Miekkaan. Mitä mulla täällä niinku on? Joo. Pitäisikö ottaa tuo? Onkohan mä niinku tuon tilalle vaihtaa se? En näköjään, eli se meni nyt sitten väärän tilalle. Nää on niinku aivan ihme, kun nää vaihtaa tätä järjestystä. Ei. Eli se on niinku tuo. Mikä mulla oli siinä? Tuo varmaan. Ja mä nyt jaksan näihin keskittyä tämän enempää. Okei. Jotakin pikassa vielä. Gurate Reckless olisi tuolla. Mitä siitä sanotaan? Onko mulla sitä täällä Sauronin armeijassa? En mä tiedä siitä mitään. Koitetaan vetää vähän niinku munkilla. There he is. It's your... Jaha. Tappelee Karagoren kanssa. Mutta antaa nyt tapella. Spear, sword, axe. They're all good enough to kill that ranger. It's all in how you use them. And unlike the others, we'll make sure we get the job done when we get our top. Tuo pois pelistä ja sitten intelit tuolta kaverilta. Pitää tosin taas vähän veikata, että mikä jätkä se siellä niistä tuntemattomista on. Veikataan vaikka tuolta.
Eihän se ollut se. Oho. Tämä näin. You all deserve death. I will deliver it. No joo, mä en nyt valitettavasti tiedä tästä mitään, mutta otetaan testi mielessä. Ainakin nuo toimii. Noin. Eipä sekään kerännyt hirveästi tekemään. Siitä vielä yksi tyyppi. Mennäs mennä nappain sekaisin, kun yritin muistaa taas, että piti tehdä tuo combat train. Aha! En tiedä mikä siinä tuli, mä painoin kyllä sitä counteria, mutta... Kävikö se sitten, että tuo osui muhun ja... Ja niin samalla se toinen kerkes lyömään, niin se... Ei niinku kerennyt molempia counteroja. Siellä jotkut tappelee. Ja tuolta. Tuossa on muuten Intelin palanenkin. Se olikin ihan Intel-äijä. Ota nyt se, no niin. Meinasi tulla toinen sieltä huitomaan nuijansa kanssa. Voisi sanoa, että tuonkin napata kiinni ja lähettää sillä uhkauksen jonnekin. Mutta se nyt meni näin. Joo, se näyttäisikin siltä, että aika alkaa olla aikalla täys. Niin jos lyödään tästä poikki ja jatketaan taas ensi jaksossa. Eli tykätkää jos tykkäsitte ja jättäkää kommenttia ja niin edespäin. Katsellaan taas. Kiitos kun katsoitte. Moido!